ei nyt ihan mikään kauhean sisustettu tai mitään tällaista. Aha, joo. Tässä on mulla tällainen seesti kautta furnoso seinämä. Tai tällainen randomi. Sitten tässä olisi niin kuin periaatteessa. Tässä on uuni ja tossa on joku. Miksi sitten voi sanoa kahvinkeittimeksi ihan sama. Sen jälkeen tässä on mun joku brewing. Joku ihan randomi. Ja sitten tässä on enchantment table. Jep. Täällä on sitä sänky. Tää on siis ideana olisi, että se olisi periaatteessa niin kuin arkkutyyppinen. Koska mä otin tähän tällaisen Egyptityylin faarao-teemasen tai tällaisen. Se sitten olla niin kuin arkussa. Nukkuis siellä. Mut jep. Mä haluaisin päästä sinne servulle sen takia, koska siellä on kuulemma tosi hyvä community. Oon kattellut paljon niitä videoita ja haluaisin olla itsekin siinä communityssä. Jep. Toivottavasti te tykkäsitte tästä. Toivottavasti tää videon laatu paranee. Noniin, moro!